Moi! Me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristeilyllä ja meillä on täällä löytyy tuttuja. Moi Maria, mitä sulle kuuluu? Moi Jossi, kuuluu oikein hyvää. Onko sä ehdolla kuntavaaleissa? Olen ehdolla Helsingissä, niin kuin itsekin olet. Ai minäkin olen ehdolla Helsingissä? Sen verran varmaan näkyvä ehdokas olet ollut, että jopa minä olen huomannut. Mä just mietin, että pitäisikö ruveta kampanjoimaan kohtapuoli. Tästä voidaan tehdä jotain yhteistyökuvioitakin jossain vaiheessa ja, vielä. Me voitais vaikka mennä sellaiselle vedenpuhdistuslaitokselle. Niin, siellä me oltiin jo ja Ossi tuli mun kutsusta mukaan, että se oli erittäin kiinnostava reissu. Aivan. Seuraavaksi on järjestämässä kaupunkikävelyä, ja Martti Häikkiö tulee opastamaan Helsingin kokoomuslaisia, että sinnekin kaikki on tervetulleita. 50. perjantaina. Mikäs Maria, sulla on Helsingissä tärkeintä? Tärkeintä Helsingissä hyvät palvelut, se, että ihmiset viihtyy. Eli sä haluat niinku tosi iloisemman Helsingin? No aika monellahan se on ollut teemana, mutta mä mielellään lähden siitä, että ihmiset saa itse päättää siitä, että miten he haluaa elää ja olla. Ja yleensä se ottaa siihen vähän iloisuuden kasvuun varmaan, jos ei kukaan ole sanelemassa, että miten pitää asioita tehdä elämässä. Eli toisin sanoen tämä iskulause, mitäs kivaa tänään kiellettäisiin, terveisin rakennusvirasto? No se ei välttämättä ihan vastaa sitä mun ajattelua siitä, millainen on mukavaa ja kiva Helsinki asua ja elää. Aivan, asia siellä. Katsopas kameraa ja kerro sun nimi ja numero. Maria Pekkala, mun numero on 246. Helsinkiä syntyperäinen olen. Hyvä.